Joo, iltaa. Olihan peli, sanotaan 2-5. En kommentoi siitä. Miettikää itse, minkälainen peli. Turpaan tuli, että tukka lähti ja en sano siihen sen enempää. Laitetaan tuolle Harri Palolle terveisiä. Viinankäryiset terveiset. Tällaista. Eli että kaksi maalia pitäisi tehdä jo. Sillassa ollaan niin, että taittuuko su noustaanko sillasta vai taittuuko selkä niin, että lähtee, mutta en kommentoi siihen asiaan enempää. Kommentit on kommentoitu, sanomista mulle ei ole, en kommentoi. Ei muuta kuin sitten toimitaan, että näin. 5-2 Venäjä tulee ja vie mestaruuden, hyvä Suomi. En kommentoi sen enempää. Näin, se oli siinä ja se oli Suomen kohtalo siinä ja ei voi muuta kuin ensi vuotta odotellessa. Mitään muuta asiaa mulla ei ollut, kun tuli vantani illan pienesti illan kommenttia laittaa, että näin, että ei muuta kuin katsotaan, ketä vituttaa ja ketä ei. Ja ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Täältä tähän mitään ei ole kommentoitavaa.